Kauhistuttavana lumimyrskyyönä Ylitornion yhteiskoulun lukion opiskelijat huomasivat, että heidän koulurakennuksensa oli kääritty sakeaan sumuun. Kello löi keskiyötä, kun joulupukki ilmestyi korvatunturilta, mutta hän ei ollutkaan se iloinen hahmo, jonka kaikki tunsivat. Tontut, jotka olivat yleensä iloisia apulaisia, hiippailevat nyt ympäriinsä pelokkaina. Porot yrittivät korskuen riuhtoa irti rekeä, mutta se oli kiinni lumeessa kuin magian voimasta. Lahjapaketit alkoivat avautua itsekseen, paljastaen synkkiä salaisuuksia. Jokaisessa paketissa oli opiskelijoiden pelottavimpia painajaisia, ja niiden varjot leijailivat kylmässä ilmassa. Joulupukin silmissä loisti pahaenteinen valo, ja hän kutsui oppilaat luokseen. Yhtäkkiä reki nousi ilmaan kuljettaen heidät kohti tuntematonta pimeyttä. Ylitornion yhteiskoulun lukio katosi sumuun ja jätti jälkeensä vain jäätyneen maiseman ja joulupukin synkän naurun kaikumaan lumimyrskyssä. Opiskelijat tajusivat olevansa jossain kaukana syrjässä tutusta maailmastaan. Joulupukki kääntyi heihin päin ja hänen silmiensä hehku paljasti pimeän salaisuuden. Tervetuloa painajaisten valtakuntaan, hän kuiskasi ja lumimyrsky yltyi entisestään. Tontut tuijottivat peloissaan, mutta rohkeimmat opiskelijat päättivät selvittää totuuden. Heidän onnistui karata joulupukin valvovilta silmiltä ja seurata salaperäistä valoa, joka houkutteli heitä syvemmälle metsän pimeyteen. Korvatunturilla he löysivät lumisen portin, joka vei maailmaan, jota ei ollut tarkoitettu ihmisten nähtäväksi. Siellä he kohtasivat jäätyneitä varjoja menneisyydestä ja kummittelevia ääniä täytti kylmyys. Joulupukin synkkä salaisuus paljastui. Hän oli kerran ollut hyvän tahtoinen, mutta jokin paha voima oli vanginnut hänet tähän pimeyteen. Oppilaiden tehtäväksi tuli vapauttaa joulupukki pimeyden kahleista ja palauttaa tasapaino jouluun. Mikä oli se paha voima, joka oli saanut otteen joulupukista? Päätettyään selvittää totuuden ja päättivät sukeltaa syvemmälle lumisen maiseman salaisuuksiin. Tontut, jotka olivat toipumassa tapahtumista, ohjasivat lukiolaiset salaisen luolaan, jossa säilytettiin muinaista tietoa. Vanhat pergamentit kertoivat tarinan pimeän jään kuninkaasta voimasta, joka oli syntynyt varjojen sydämessä. Opiskelijat ymmärsivät, että heidän täytyy etsiä jään kuninkaan linnaa, jotta he voisivat tuhota pahan voiman juuret ja estää sen nousemasta uudelleen. Ylitornion yhteiskoulun sankarit lähtivät vaaralliselle matkalleen seuraten tonttujen opastusta syvemmälle lumimyrskyn ja jäisen maaston läpi. Jäälinnassa he kohtasivat jääkuninkaan, joka yritti houkutella heidät pimeyden puolelle. Mutta opiskelijat eivät antaneet periksi. Yhtenä voimana he taistelivat jäisen voiman luojaa vastaan ja lopulta pimeyden valta murtui. Joulupukki ilmestyi kiittämään sankareita sydämellisesti. Te olette pelastaneet joulun. Maailma on teille kiitollinen, hän sanoi hymyillen. Ja varoitti heitä olemaan aina valppaina pimeän voiman suhteen. Merry Christmas! Ho, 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 ho. Oppilaat palasivat takaisin Ylitornion yhteiskoulun lukioon, mutta heidän kokemansa seikkailut ja voitot pimeydessä jäivät elämään loppuun joulun taikaan.